Isäntä Matin museo tässä. Ja talo on rakennettu 1948. Navetta 1949. Niittylato on täällä tämä. Ja modern version of how par form 1950. Ja this is Isäntä Matti. Seppo Leinonen ja minä omistan tämän Isäntä Matin museon. Ja Isäntä Matti oli minun äitini isä, eli Isäntä Matti on minun isoisä. Sitten vanha historia. Tämä talo, tämä Isäntä Matin talo, oli ennen vanhan Sallan alueella ja tämä alue, puolet Sallasta, luovutettiin Neuvostoliitolle vuoden 1940 rauhassa. Eli tämä tämä paikka oli ennen Neuvostoliitossa, mutta nyt tämä koko Lapajärven kylä on rakennettu tänne uudestaan, eli siirretty sieltä vanhasta Sallasta. Museossa esitellään suomalaista ja sallalaista elämää 1950-luvulla, eli miten Suomessa elettiin toisen maailmansodan jälkeen maaseudulla. Tervetuloa Sallahan ja Lappiin ja Lapajärvelle ennen kaikkea Isäntä Matin museoon. Sapras Samö to Lapajärvi. No niin, tässä on Arctic Circle, eli napapiiri suomeksi. Suomutunturi. Koło podbiegunowe. Suomutunturi. Tu się spotkaliśmy. Tuulenpesä. Tu przy tym miejscu na was czekałem. Viitostie. Tędy Joutsjärvi. jechaliśmy. Do Joutsjärvi skręciliśmy w prawo. Ursu. I Lapajärvi. Teraz jesteśmy tutaj, w Lapajärvi. Vanhan Sallan kirkko on tässä kuvassa. Ja kirkko poltettiin 5. päivä joulukuuta 1939, kun Sallaan hyökkäsi Venäjän eli entisen Neuvostoliiton puna-armeija ja suomalaiset joutuvat vetäytymään alueelta, niin Sallan nimismies eli poliisi sytytti kirkon tuleen. Ja tämä kuva tässä kertoo sitten Sallan Lampelasta ja tässä on tämän talon vanha emäntä Anna-Kreeta Lampela, joka omisti tämän talon. Hän omisti puolet Lampelan talon manttaalista, eli hänen omistussuhde oli noin 1200 hehtaaria maata. Ja tässä kuvassa on vanhan Sallan kirkonkylä ja siellä ovat Sallatunturit taustalla. Sallatunturi, Välitunturi ja Rohmoiva. Ja kuva on vuodelta 1936. Tässä seinällä kerrotaan tämän talon historiasta, eli vanha isäntä Matti Niemelä on tässä, eli Isäntä Matti. Ja museon nimi tulee hänen mukaansa. Tätä taloa kutsuttiin Isäntä Matin taloksi. Ja nimi johtuu siitä, koska talossa oli 3 poikaa. Hänen poika Matti, josta tuli seuraava isäntä, ja myös hänen poika oli Matti. Eli oli 3 polvessa Matti, Matti ja Matti. Oli Isäntä Matti, Matti Heikki ja Pikku Matti. Ja tässä taulussa kerrotaan sitten vanhan Sallan Lampelan kylästä toisessa maailmansodassa kaatuneet kyläläiset. Isäntä Matin kesänäyttelyt ovat ollut vanhoja suomalaisia astioita, eli Arabian tehdas valmisti astioita jo Suomessa 1800-luvulla. Ja nyt sitten tämmöinen uusi renessanssi astioihin on tullut, että kaikki astiat ennen toista maailmansotaa ja toisen maailmansodan jälkeen ovat hyvin tämmöisiä antiikkisia. Ja nyt sitten meidän museon kaikki kesänäyttelyt on rakennettu tämmöisten vanhojen Arabian astioiden pohjalle. Ja tämä lautanen kuvaa semmoista, tämän astiaston nimi on Talonpojan kukka.
Tässä vitriinissä esitellään suomalaisia astioita 1940-1960-luvulla. Ja kaikki astiat ovat kuuluneet minun äitini kokoelmiin. Ja äiti osti ensimmäiset astiat sodan jälkeen, kun tuli tänne Lapajärvelle. Ja tämän kupin nimi on Lotta, eli suomalainen naissotilas. Ja tämä kuppi on vuodelta 1942 ja Arabian tehdas halusi kunnioittaa suomalaista naissotilasta ja sen, joille tuli Lapista joku nimi, oli Kuusamo, Salla, Ivalo, Inari, Pallas. Mutta Sallas, Kuutamo, revontulet ja tähdet. Ja tätä on 3 väriä, vihreä, turkoosi ja keltainen. Sitten Arabian tehdas suunnitteli 1970-luvulla toisen Salla-nimisen astiaston. Ja tästä te näette tämän nimin Salla. Ja 2 astiastoa on Lapista Salla-nimellä. Yksi on Ivalo, yksi on Inari, yksi on Kuusamo, mutta Sallasta on 2. Vanha Salla ja uusi Salla. Tervetuloa Sallahan ja Sallan vanhaan metsään. Tämä metsä on siltä ajalta, kun täällä alueella asuivat saamelaiset. Eli meillä Sallassa sanotaan metsäsaamelaiset. Ja heidän aikakausi päättyi 1600-luvulla. Ja sen jälkeen tähän pitäjään alkoi tulemaan suomalaisia asukkaita. Ja metsäsaamelaisia oli jäljellä vielä noin 100 henkeä. Ja he sulautuivat sitten avioliittojen kautta meihin suomalaisiin. Että kaikki me sallalaiset olemme puoleksi metsäsaamelaisia ja puoleksi suomalaisia.